ChatGPT on tullut päivitys, mikä huomattavasti parantaa sen tehoa. Nimittäin voit tuoda sinne suoraan tiedostoja omista pilvipalveluistasi, kuten Google Driveista tai OneDriveista. Tämän avulla se pystyy vastaamaan kysymyksiin, missä käytetään omaa tietoasi, esimerkiksi pitkiä dokumentteja ja muuta sen sellaista. Tästä ominaisuudesta on valtavasti hyötyä monennäköisessä työssä. Lähdetään katsomaan, miten se toimii. Saadaksi tiedostot käyttöön toimin näin. Avaa oma käyttäjävalikko sieltä ylänurkasta ja valitse sitten asetukset. Tämän jälkeen etsi yhdistetyt sovellukset ja voit täältä yhdistää Google Drivein, henkilökohtaisen OneDrivein tai työpaikan OneDrivein. Huomioita työpaikan OneDrivein yhdistäminen edellyttää, että tämä on myös sallittu työpaikkasi admin tasolta. Tämä saa mielenkiintoisesti tuoda tiedostoja muualtakin, kuten esimerkiksi SharePointista ja Teamsista. Tällä voit siis käsitellä yhteisiäkin tiedostoja, et vain omiasi. Komenna tätä yhdistä siitä kohtaa, minkä haluan yhdistää, jonka jälkeen minulle avautuu erillinen kirjautumisikkuna, missä tili täytyy kirjautua ja hyväksyä muutama kysely. Voit yhdistää useampia näitä mikäli haluat, eli jos haluaisin vielä sieltä Google Drivein tai OneDriven henkilökohtaisen puolen, voisin lisätä nekin tänne. Nyt kun nämä on lisätty, pystyn toimia seuraavasti. Voin napsauttaa klemmari-nappia täältä alanurkasta ja lisätä tänne suoraan materiaalia tästä kyseisestä pilvipalvelusta. Huomiota täältä löytyy myös muiden sovelluksien yhdistäminen. Eli komennan tästä lisää kohteesta Microsoft OneDrive for Business, ja minulle avautuu selausikkuna, jossa voin totta tosiaan tuoda tänne suoraan Microsoft OneDriveista, Teamsista ja SharePointista tiedostoja. Ja huomaan, että tänne avautuvat nyt omat tiedostoni suoraan OneDriveista, mistä voin tuoda mitä tahansa, mutta toisaalta voin tältä sivusta poimia suoraan myös tiimejä ja muita SharePoint-sivustoja ja tuoda niistä materiaalia. Tässä päätän valita Dreamscape-kansioni ja poimin sieltä How to use the Dreamscape device-dokumentin, joko mennä valitse. Tämän jälkeen voin kirjoittaa tänne vielä promptin, mitä haluan tämän kyseisen tiedoston kanssa tehdä. Esimerkiksi pyydän sitä selittämään, missä tässä on kyse. Tämä kyseinen tiedostohan on englanninkielinen, mutta pystyn silti pyytämään sieltä kysymyksiä suomeksi. Tässä tapauksessa toki lähtee vastaamaan myös minulle englanniksi, koska tiedoston sisältö oli englanniksi. Mutta joka tapauksessa saimme lähetettyä tänne tiedoston ja huomaamme, että tämä lähti vastaamaan meille käytännössä viiveettä, eli se pystyy lähteä purkamaan meille dataa tästä tiedostosta hetkessä. Eli otetaan vielä uusi chatti ja katsotaan muutamia mahdollisuuksia, mitä tämä meille tuo. Napsautan tästä klemmar-nappia valitsen tältä tiedoston tuomisen ja sen jälkeen valitsen tiedoston. Seuraavana päätän käyttää Excel-tiedostoa, etsin täältä Expenses-nimisen Excel-tiedoston ja valitsen sen. Pyydän sen jälkeen että haluan rakentaa selityksen erityyppistä kuluista, mitä tässä tiedostossa on. Pyydän sitä myös arvioivan, näyttävätkö kuulut realistisilta. Paina sitten Enteriä. Tiedostosta tulee tänne tällainen lyhyt esikatselukuva, missä pystyn tutkia tämän tiedoston sisältöä saman tien. Tämän jälkeen ChatGPT lähtee vastaamaan minulle tähän kysymykseen. Tässä tapauksessa se myös ymmärsi, että kun puhuin suomea, vaikka taulukon sisältö olikin englanninkielinen, se pystyi purkamaan vastauksen meille tähän suomeksi niin kuin näkyy, tämän rakentaa meille ensin yhteenvedon näistä tiedoista, mitä taulukosta löytyy, ja sen jälkeen lähtee arvioimaan näitä. Esimerkiksi tässä se kertoo meille, että rautamaksut näyttävät realistisilta, lisenssikulut vaikuttavat myös realistisilta, matkakulut ovat realistisia, koulutustilaisuudet vaikuttavat realistisilta, kehittäjien palkat ovat korkeampia, mutta kuukausipalkkana tämä voisi olla usealle kehittäjälle realistinen. Eli tämä pystyy arvioimaan, että tämä tiedosto, minkä tänne latasin, oli ihan asiallinen. Eli yksi asia, mitä nyt pystyn tekemään, on ladata tänne Excel-tiedostoja suoraan OneDriveista, SharePointista ja muualta ja pyytää niistä informaatiota. Kokeillaanpa uutta. Luon uuden chatin. Lisään sinne klemmarin napilla tiedoston. Tässä tapauksessa valitsen tiedoston, missä esitellään fiktiivinen projekti Lighthammer. Tässä tiedostossa esitellään tätä projektia, mutta haluaisin nyt lähteä rakentamaan PowerPoint-esitystä tämän tiedoston sisällön perusteella, mutta en suoraan siitä, mitä tässä kerrotaan, vaan toisesta perspektiivistä. Pyydänkin, että tämän pitäisi nyt luoda sisältö PowerPoint-esitykselle, jossa esittelen tässä esiteltyä projekt Lighthammeria nimenomaan sijoittajille. Ohjeistan tässä myös, minkälaisen haluan tästä esityksestä tulevan. Painan Enteriä. Tämän jälkeen tästä Word-dokumentista lähdetään purkamaan sisältöä. Tässä huomaamme myös taas, että koska minulla on englanninkielinen dokumentti ja suomenkielinen prompti, on 50-50 mahdollista kummalla kielellä se lähtee sisältöä tekemään. Jos haluaisin tämän taata, että se lähtee vastaamaan suomeksi, minun olisi toki pitänyt pyytää sitä vastaamaan suomeksi. Sen lisääminen promptiin olisi ratkaisut asia. Mutta saimme tästä varsin kivan näköisen esityksen. Otsikkodia, esittely, visio, ratkaisu, oleellisia ominaisuuksia, vaikutukset, markkinamahdollisuudet, bisnesmalli ja niin edespäin. Tämä poimi täältä varsin hyvin minulle sisältöä, millä se pystyy rakentamaan minulle rungon sijoittajille tehtävää esitystä varten. Pystyin siis ottamaan dokumentin sisällön suoraan omista tiedostoistani ja tehdä oikeasti käyttökelpoista sisältöä sen avulla. Kokeillaan vielä muutamaa esimerkkiä. Valitsen taas klemmarinapin. Tällä kertaa valitsen esityksen nimeltä Recap of Ignite, jossa käydään läpi Ignite-tapahtuman recapia. Tämä tiedostohan on erittäin iso, 63 megatavoa ja tämmöisen lähettäminen voi viedä vähän aikaa. Pyydän tältä kuitenkin seuraavaa Kirjoita suomenkielinen läpikäynti oleellisimmista asioista, mitä Ignite-tapahtumassa oli tämän tiedoston perusteella teissä suomeksi. Tämän huomautuksen lisään erikseen sitä varten, että tämä nyt tekisi varmasti minulle suomenkielisen vastauksen. Lisään myös, että haluan sen esiteltävän mahdollisimman ironiseen sävyyn, niin kuin ei olisi vaikuttunut mistään ja kaikesta pitää etsiä huonoja puolia. Eli tässä oli nyt PowerPoint ja saan muutettua sen dokumentiksi, jossa on ihan tekstiä. Siellähän lähdetään esittelemään, mitä täällä puhuttiin. Tämä on luonnollisesti viime vuoden tuo Ignite-tapahtuma, joten nämä tiedot eivät ole niitä uusimpia, mutta kuten näemme tästä sävystä, teksti on varsin sarkastista ja ironista, kun näemme tässä. Eli pystyy ottamaan sisällön tuosta dokumentista nyt helposti. Tällä tavalla kuitenkin toimii tiedostojen linkittäminen suoraan tänne omasta OneDrivesta, Google Drivesta tai jopa työpaikan OneDrivesta, mikäli se on sallittu. Kun valitset tämän option, pääset selaamaan suoraan tiedostoja näistä kyseisistä sijaineista ja tuomaan niitä käyttöön ChatGPTssä. Tämä laajentaa huomattavasti ChatGPTn kykyä tehdä erilaisia oikeasti työssä sekä sitten toki omassa elämässä hyödyllisiä asioita tiedostojen käyttö chat -Gpten kanssa nostaa sen oikeasti aivan toiselle tasolle. Koska nyt pystyn antamaan sille aika valtavasti kontekstia erilaisista tiedostoista omia promptejani varten, pystyn saamaan parempia vastauksia ja tarkempia vastauksia, ilman että minun tarvitsee pelleillä sen kanssa lataa isoja tiedostoja suoraan palveluun. Voin antaa nämä suoraan tuolta pilvipalvelun kautta, joka tekee tästä nopeampaa. Tämä yhdistettynä neljä on parempaan kykyyn ymmärtää sisältöä ja siihen, että se pystyy ymmärtämään isompia kontekstiikkunoita eli isompaa määrää sisältöä, tekee chat GPTstä oikeasti aika kivan. Tähän mennessä tämmöinen omien tiedostojen käyttö on onnistunut Copilotilla jossain määrin, mutta Copilotin probleema on ollut aina se, että se ei tuota jälkeä, joka olisi ehkäpä työssä riittävä lopputulokseksi. Ehkäpä kaupailutkin jossain vaiheessa paranee tässä, ehkäpä sitten kun 4O-malli sielläkin otetaan käyttöön, mutta se on huomattavasti jäljessä siinä, jos mietimme minkä tasoista jälkeä se pystyy tuottamaan, vaikka sillä tiedostoin onkin päässyt. ChatGPTllä taas ei ole tätä ongelmaa, ja nyt kun sillä on pääsy tiedostoihin, on sillä aika huomattava etulyöntiasema verrattuna juuri kaupailuttiin. Ja nyt jos lähtisin valitsemaan kumpaa organisaatiossa käyttää, jos tietosuojan näkökulmia ei huomioida, ChatGPT on aika vahvasti niskan päällä. Joka tapauksessa tässä oli tämä toiminto. Tälle voi varmasti keksiä monia monia käyttöesimerkkejä. Tässä videossa keskityin vain esittelemään muutaman, millä pystyin erilaisia tiedostoja käyttämään hyväkseni promptien kanssa. Ja luonnollisesti tässä aikaisemmat tekniikat, mitä olemme oppineet jo chat GPTstä, esimerkiksi se, että miten roolitamme sitä tai muuta, toimivat oikein hyvin myös omien tiedostojen kanssa. Toivottavasti tästä videosta oli hyötyä. Mikäli oli, muista käydä tilaamassa kanavani, sillä tavalla opit lisää joka ikinen päivä. Esimerkiksi tekoälystä ja muista digitaalista taidoista. Kannattaa myös tykätä tästä videosta, jokainen tykkäys tietysti auttaa kanavani kasvamaan, ja olen niistä hyvin kiitollinen. Teit mitä teit, paljon kiitoksia tämän videon katsomisesta. Webopi kiittää ja kuittaa.